mun shakkikanavalle. Mun nimi on Iida ja tällä kanavalla mä opetan teille shakkia. Viime videossa me tutustuimme ratsuun sekä pelasimme pienen pikkupelin. Tässä ylhäällä nyt on linkki, josta voitte painaa päästäksenne viime videoon ja tutustua siihen tarkemmin. Tähän asti olemme nyt tutustuneet kaikkiin nappuloihin, niiden normaaleihin liikkeisiin ja erikoisominaisuuksiin. Tänään me tutustumme shakin periaatteeseen ja tavoitteeseen sekä teen teille pieniä tehtäviä. Eli tämän videon jälkeen te voitte ihan itsenäisesti pelata shakkia shakin sääntöjen mukaisesti. Pelin tavoite on voittaa peli, niin kuin yleisesti muissakin peleissä. Voittaminen tapahtuu esimerkiksi tekemällä shakkimatin, joka on se yleisin tapa voittaa, vastustaja luovuttaa tai hänen aikansa loppuu tai hän rikkoo sääntöjä. Luovuttaminen tarkoittaa shakissa sitä, että vastustaja huomaa, että hänen asemansa on niin huono, ettei voi tehdä tasapeliä tai voittaa peliä. Shakista yleensä pelataan shakkikelloilla. Shakkikellot toimii niin, että niissä on aika. Esimerkiksi 15 minuuttia. Molemmilla pelaajilla on oma aika. Shakkikello laskee aina aikaa taaksepäin. Esimerkiksi jos on 15 minuuttia, niin se laskee sekunteja alaspäin. Jos pelataan ajan kanssa, niin jos toiselta vastustajalta loppuu aika, niin se johtaa hänelle häviöön. Eli kun kello menee nollille hänen puoleltaan. Ja jos vastustaja rikkoo liian monta kertaa sääntöjä tai kerran pelissä, riippuu mitkä säännöt on siinä, niin se voi hävitä pelin. Yleisin tavoite voittaa on tehdä shakkimatti. Shakkimatti on, että kuningas ei voi paeta, mikään nappula ei voi mennä shakin väliin, tai kukaan ei voi lyödä shakin aiheuttamaa nappulaa. Esimerkiksi, jos tässä on 2 tornia ja tässä on kuningas, niin tämä on shakkimatti, koska tässä on tämä torni, joka varjelee tätä linjaa, että kuningas ei pääse näihin ruutuihin, näin. Ja tämä torni aiheuttaa shakin ja varjelee tätä ruutua tavallaan, että kuningas ei voi mennä näin, koska se on edelleen shakissa. Esimerkiksi nytten, jos tämä onkin tässä ja on valkoisen vuoro tietenkin, niin tämä ei ole shakkimatti, koska ratsu voi hypätä näin tähän ruutuun. Näin, ja mennä väliin. Ja jos tämä torni nyt ottaisi, niin kuningas vain ottaisi takaisin, joten se ei tekisi silleen. Esimerkiksi nytten, jos torni on tässä ja lähetti on täällä suojaamassa sitä, ja nytten on valkoisen vuoro, niin valkoinen ottaa näin A1-tornin ja se ei ole shakkimatti. Se ei olisi ollut muutenkaan shakkimatti, koska torni on välissä. Tässä on nyt toinen esimerkki. No, tässä on 2 vaihtoehtoa, miten voi musta shakata. On siis mustan vuoro. Laittaa tämä torni tänne tai tämä torni tänne. No, jos tämä menee tänne, niin
lähetti ottaa. Ja sitten ei olekaan enää hyvä asema mustalla. No, jos mustan tämä torni meneekin tänne. Sitten lähetti menee väliin. Mustan torni ottaa. Ratsu menee väliin. Ja mustan torni ottaa. Ja tässä on shakkimatti, koska kuningas ei voi lähteä täältä pakoon. Mikään ei voi ottaa tätä tornia. Tai kukaan ei voi mennä tähän väliin. Patti on yksi tasapelin aiheuttaja. Patti on myös voitolla olevan pelaajan suurin pelko. Esimerkiksi tässä on nyt asema, jossa on patti. Patti tarkoittaa sitä, että vastustajalla, jolle on tehty patti, ei ole mitään laillista siirtoa. Ei missään. Näillä sotilailla esimerkiksi, koska on kaikki edessä, niin vastustajan sotilas, ne ei voi liikkua eteenpäin, eikä kukaan voi ottaa mitään. Ja kuningas ei voi mennä mihinkään näihin ruutuihin, koska ne ovat uhattuja. Sotilas uhkaa tätä ruutua. Torni uhkaa tämän rivin ruutuja näin. Ja kuningatar uhkaa tätä ruutua. Joten kuningas ei voi liikkua, mutta se ei ole shakissa. Eikä sotilaatkaan voi liikkua. Tässä on nyt toinen esimerkki. Musta huomaa, että jos tämä menisi tänne, se seuraavalla ottaisi ja balabim balabum, se on shakkimatti. Mutta se menee sinne, se on kiinnittänyt tämän ja tämän. Se tarkoittaa siis sitä, että ne eivät voi liikkua. Tämä on patti sen takia, koska lähetti ei voi liikkua, kun torni on täällä takana, joten se tekisi suoraan näin shakin. Ja sotilas ei voi liikkua, koska kuningatar on täällä ja se tekisi suoraan shakin. Kuningas ei voi mennä tänne, koska ratsu on täällä varjelemassa sitä. Eikä tämä sotilas voi liikkua, koska ratsu on eessä. Tämä onkin patti. Sitten on toinenkin tasapelin ratkaiseva. Esimerkiksi tässä tilanteessa on 2 laillista siirtoa mustalla. Nyt on mustan vuoro siis. On joko ottaa torni tai mennä H1. No koska lähetillä ja kuninkaalla ei voi tehdä shakkimattia, eikä kuningas voi tehdä kuninkaalle shakkimattia, joten jos tämä nyt ottaa, tämä on patti. Ei tämä ole patti. Ups. Mustalla on 1 siirto, jolla se saisi tehtyä tasapelin. Se on ottaa torni, koska lähetillä ja kuninkaalla ei voi tehdä shakkimattia, eikä kuningas voi tehdä kuninkaasta shakkimattia. Hei, jos sä tuskat sen, niin tilaa ehdottomasti mun kanava. Ja jos tykkäsit, niin auttaisi minua ihan hirveästi, jos painaisit alhaalla olevaa tykkäysnapista. Tässä on nyt 1 tehtävä. Tämä on 1 siirron matti, mustan siirtovuoro. Ja tässä on 2 vaihtoehtoa tehdä matti. Molemmat niistä on oikein. Ja hei, jos tarvitsette enemmän miettimisaikaa,
niin voitte pysäyttää videon näissä tehtävissä. Hyvä. Siis oikeat vastaukset ovat laittaa kuningatar joko A1 tai A3. Jos kuningatar menee siis A1, tämä on shakkimatti sen takia, koska kuningas ei voi mennä tänne, koska torni varjelee sitä. Kuningas ei voi mennä tänne, koska torni varjelee sitäkin. Eikä kuningas voi mennä tänne, koska se on edelleen shakissa. Eikä tänne, koska se on edelleen shakissa. Ja se on nyttenkin shakissa. Eikä tämä lähetti voi mennä mitenkään väliin, eikä mikään voi ottaa kuningatarta. Ups. Sorry. Ei ollut tarkoitus tehdä noin. Niin. Taas jos kuningatar olisi mennyt tänne, ihan sama homma. Se ei voi mennä mihinkään näihin ruutuihin, tämä valkoisen kuningas, kun se on uhattuna niissä. Tässä on nyt toinen tehtävä. Tämä on taas mustan vuoro. Tämä on myös matti 1 ja tässä on 5 vaihtoehtoa. Ja voitte tässäkin tehtävässä pysäyttää videon, jos tarvitsette enemmän aikaa. Hyvä. Oikeat vastaukset ovat laittaa kuningatar joko tänne, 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 tänne tai tänne. No, jos kuningatar menee tänne, se on shakkimatti, koska tämä ei voi mennä tänne, eikä se voi ottaa, koska kuningas suojaa kuningatarta. Taas jos kuningatar olisi mennyt tänne, olisi ollut sama homma, kun kuningas ei voi mennä tänne, eikä voi ottaa, koska kuningas suojaa kuningatarta. Nytten, jos musta olisikin mennyt tänne, se on shakkimatti sen takia, koska tässä on shakki. Tämä kuningatar varjelee myös tätä ruutua. Ja kuningas varjelee näitä ruutuja. Tämä olisi ollut ihan sama homma, niin kuin tämäkin. Tämä on nyt 3. tehtävä. Tässä on valkoisen vuoro ja tämä on matti 1. Voitte tässäkin pysäyttää videon, jos tarvitsette enemmän miettimisaikaa. Hyvä. Oikea vastaus on korottaa tämä F7-sotilas näin ratsuksi. Se tekee tästä shakin. Ja koska kuningas ei voi mennä tänne, koska tämä voi ottaa sen, paitsi että kuningasta ei saa ottaa, mutta se on uhattu ruutu. Eikä kukaan voi mennä väliin, koska ratsu pystyy hyppiä yli. Ja kuningas ei voi paeta turvallisesti. Tämä on nyt toisiksi viimeinen shakkimattitehtävä 1. Ja tämä on valkoisen vuoro. Voitte tässäkin tehtävässä pysäyttää videon hetkeksi, jos tarvitsette enemmän aikaa miettimiseen. Hyvä. Oikea vastaus siis on siirtää tämä tänne. Nyt tämä on shakkimatti, koska tämä shakkaa ja varjelee tätä ruutua ja tämä torni varjelee näitä ruutuja. Tässä on nyt viimeinen tehtävä matti 1.
Ja tämä on nyt valkoisen vuoro. Voitte tässäkin kohtaa pysäyttää videon hetkeksi, jos tarvitsette enemmän miettimisaikaa. Hyvä. Oikea vastaus on siirtää lähetti tähän. Koska tämä shakkaa kuningasta, niin eikä se voi mennä tänne, koska lähetti uhkaa sitäkin. Se ei voi mennä myöskään tänne, koska tämä lähetti uhkaa sitä. Eikä se voi mennä tähän, koska kuningas uhkaa sitä ruutua. Sitten tehdään yksi pieni tehtävä 2 siirrolla. Shakkimatti-tehtävä. Ja ei haittaa, jos ette pysty ratkaista sitä, koska muutenkin näytän vastauksen. Tässä on nyt ihan viimeinen tehtävä. Tämä on 2 siirrolla, mustan vuoro. Ja tämä asemahan on tuttu vähän kauemman aikaisesta tehtävästä. Joten tässä on myös vaihtoehto 2 siirrolla. Matti. Voitte tässäkin pysäyttää videon, jos tarvitsette enemmän miettimisaikaa. Hyvä. Oikea vastaus on siirtää kuningatar E4 shakkaamaan kuningasta. Ainoa laillinen paikka kuninkaalle on mennä B8 ja sitten kuningatar menee E4 ruudusta B7 ruutuun. Näin. Se on shakkimatti, koska kuningas on shakattu, eikä se voi mennä näihin ruutuihin, koska kuningatar varjelee niitä ja kuningas varjelee näitä 2 myös. Eikä kuningas voi ottaa kuningatarta, koska kuningas suojaa sitä. Hei, kiitos, että katsoitte mun videon. Tänäänhän me tutustuimme shakin periaatteeseen ja tavoitteeseen sekä teimme pieniä tehtäviä. Seuraavassa videossa teemme taktiikoita, niin kuin varras, haarukka, kiinnitys. Ja esittelen teille kirjan, joka on edellisestä kirjasta jatko-osa. Kiitos ja hei hei, nähdään seuraavassa videossa.